Moikku moi kaikki! Tää on tosi outoa, tuntuu jopa niinku tosi vieraalta, mutta tän videon aihe ei oo mun kuulumiset, niitä mä jo vähän päivittelen tonne Instagramin puolelle. Niinku tiivistettynä kaikki on super hyvin, mä oon vaan pitänyt taukoa, enkä tiedä jatkosta. Mulla on ollut aika kiire niinku töitten kanssa ja muutenkin. Mä laitoin Instastoryn, missä mä kysyin, että joululahjan esittely 2021, kyllä vai ei? 99% vastasi niinku kyllä ja siellä oli melkein 1000 ihmistä. Niin mulle tuli ehdottomasti siitä semmonen innostus, että ehdottomasti haluan kuvata tän nytten. Ja mä en ollut todellakaan varautunut kuvaamaan tätä, joten nämä kaikki on nyt vähän niinku jo avattu, otettu käyttöön. On ulkona paketeista ja kaikkea, joten mä oon niin pahoillani, niin kuin jos mä unohdin tästä jonkun tuotteen tai jonkun jutun. Mutta siis aivan ihania lahjoja jälleen kerran tänä vuonna. Ja tosta otsikosta vielä, se on se sama, mikä mulla on ollut joka vuosi, joten älkää triggeröitykö, se on ollut siitä asti, kun mä alkanut tekemään tätä videosarjaa, niin se on ollut tollanen. Aletaan esittelemään. Aloitetaan nyt tästä, koska tällä mun on helpoin lähteä liikkeelle, koska mä oon änkinyt kaikki mun nämä saadut kosmetiikat tänne sisälle ja niitä on vielä tuolla vähän lisää. Mä en ole vielä päättänyt, että sanoks mä tässä, että keneltä mä oon saanut mitäkin, koska siinä menee ikuisuus. Niin ehkä mä nyt vaan näytän näitä täältä. Ja aloitetaan tästä, minkä sisällä nämä kaikki kosmetiikat on. Elikkä mä sain tällaisen aivan ihanan Marimekon meikkipussin. Ja tää oli sen takia, koska mulla on täällä, pystyisikö mä näyttää teille, niin mulla on tää mun aikaisempi, tää on vähän isompi. Mä oon saanut tän Kimmolta, en muista minä vuonna joululahjaksi. Mutta mulla on siis tää. Ja mulla on aika paljon kaikkea kosmetiikkaa, hiusjuttua, rasvoja ja muuta, niin mä ajattelin, että on kätevämpi, kun niinku vaikka ihohoitotuotteet ja hiusjutut ja muut on samassa ja sitten meikit on omassaan. Niin tää on vähän niinku tämmönen neliömäisempi, niin tykkään tästä ihan sika paljon. Ja kuosia ei ollut, niin mä tykkäsin sit tästä, niin nää on kivat, nää on vähän erinäköiset. Ja lähdetään täältä sisältä ottamaan, niin mun ystävältä mä sain tällaisen lumenen, huomatkaa tää hieno laastarisormi, mutta siis lumenen luomiväripaletin. Mä voin näyttää tän täältä. Aivan ihanat neutraalit sävyt ja tätä mä olin kattonutkin. Käytän ihan perusrasvoina mun naamalle tämmösiä lumenen klassikko kasvovoiteita. Tässä on niin kun päivävoide ja yövoide. Oon tykännyt varsinkin talvella nyt käyttää tätä yövoidetta, koska tää on todella, todella kosteuttava. Niin noista ehdottomasti on tykännyt. Sitten nyt vielä, kun mulla on mielessä, kun nää oli täällä pöydällä ja näköjään olin nääkin unohtanut tästä, niin sain myös semmosen setin, missä on nämä kaksi lumenen lähdetuotetta. Ja nämä on mun ehdottomat suosikit. Mä oon käyttänyt varsinkin tätä seerumia niinku monta vuotta, ja tää on ihan mun suosikki. Tää on Nordic Hydra-sarjaa, niin tästä tää seerumi ja sitten Nordic Hydra kasvovoide. Tätä mä tykkään käyttää meikin alla erityisesti, niin olin todella iloinen, että sain nyt ne sitten. Ja sitten selkeästi mun rakkaat ihmiset tuntee mut hyvin, koska sain sitten vielä yhden lisäpurkin ton setin lisäksi tätä tämmöisen Nordic Hydra seerumin sitten erikseen, mikä on hyvä, koska oikeasti mä käytän tätä aamuin illoin ja tää on ihan mun suosikkituote. Lempi vartalorasva on tää Erioilin aisti. Tää on ihan mun suosikki, tää hajustettu. Tarkentaaks tää, kun mä en oikeasti enää osaa käyttää edes kameraa. Tarkennu. Niin, tää Erioilin aisti, ihan mun lemppari. Ei mitään muuta sanottavaa, mä käytän tätä joka päivä. Lisää lumenee, koska selkeästi mun lemppari, mun iho toimii sillä superhyvin. Ja tääkin on Nordic Hydran, tää on tämmönen kasvojenpesuvaahto. Käytän tätä aina, kun poistan meikit niin suihkussa. Niin tää on ihan superhyvä. Poistan sit vielä niinku erikseen meikin poisto aina sit jälkeenpäin. Mä itse asiassa taisin viedä jo alas tähän samaan settiin, taas lumenea, niin kuulu semmonen, mikä tää on? Vartalonpesuaine, Nordic Fresh, niin kuin käsi- ja kynsivoide, mikä on ihan sika hyvä, koska mä käytän tosi paljon töissä käsirasvaa, kun kuivuu kädet niin paljon, kun käyttää käsidesiä yms, niin tää on siihen
superhyvä, niin mä voin ottaa ton sit mun työkassiin mukaan. Mä oon käyttänyt mun hiuksiin melkein kohta puoli vuotta tätä sarjaa. Elikkä sain Four Reasonsin Ultra Moisture Shampoon tästä. Niinku vähän niinku tää koko sarja, että mulla on tästä tää hoitoaine ja sit se hiusmaski, niin sain sitten uuden shampoon. Ja sitten tosiaan käytän myös tätä Four Reasonsin Smooth and Shine -seerumia. Tää on aivan ihana, tuoksuu superhyvälle ja tosi riittosa, vaikka tää pullo ei oo kovin iso. Ja tosiaan noitten kanssa sain sitten vielä sen hopea shampoon Four Reasonsin sarjaa. Nyt kun mun tukkaa on vaalennettu, niin käytän sit sitä aina välillä. Sitten täällä pohjalla on vielä muutamat kauneusjutut, niin mä sain tämmösen V7 Honolulu, aivan super söpö tää paketti. Tää on siis bronzeri, ja tää on tämmönen ihana tuolantunen kukka. Sitten oli tämmöinen meikkisieni, mitä mä oon käyttänyt. Tää on yllättävän hyvä tämmöinen. Tämä merkki on Raffini. Mä en tiedä yhtään mistä näitä saa, mutta mulla on siis ollut tämmönen jo aikaisemmin, minkä mä oon saanut joululahjaksi ja on tykännyt. Ja joo, nyt on tää pussi tyhjä. Noi kaikki mahtu tänne. Sitten mä näytän teille vaikka tässä välissä jotain muuta, kun toita kosmetiikkoja on aika paljon. Niin voidaan ottaa tähän väliin vaikka pari heppatuotetta. Rakas äitini oli tehnyt heppaostoksia, koska se nyt on meidän tämmönen yhteinen juttu, niin hän tietää kyllä millaisista hevostarvikkeista mä tykkään. Ja ihan ekana tämmöiset aivan mielettömän upeat Kingslandin putsit. Näissä on tämmönen ihana karva ja sit nää on tämmöistä mustaa kiiltonahkaa. Aivan niin ihanan näköiset ja mä rakastan kaikkea kiiltävää, joten nää oli superhyvät ja Erkin putsit olikin todella huonossa kunnossa, joten hän tarvitsi uudet. Erkki sai myös nämä on Hortsen tällaiset suojat. Tässä on niinku etusuojat ja sitten on takasuojat. Mulla ei ole pitkään aikaa ollut tämmösiä, mutta tää oli tosi edullinen setti, kun oltiin äitin kanssa jouluostoksilla, niin napattiin sitten tää mukaan. Lisää heppajuttuja, jalustin hihnat. Näitä mä oon pitkään jo ajatellutkin, että olisi pitänyt ostaa itse, mutta olin tosi iloinen, että sain sitten nää. Ja nää on tämmöistä tosi hyvää nahkaa, näistä mä oon ottanut kaikki merkit, tai siis nämä laput ja muut pois, että mä en edes tiedä minkä merkkiset nämä on, kun näissä ei lue. Mutta tosi hyvää, nätin näköistä nahkaa ja mukavilla lyhyillä väleillä nämä. Lisää kosmetiikkaa. Mä sain tämmöisen Schwarzkopfin Osis Plus hiuslakan, aivan valtava pullo. Ja mulla ei siis itse asiassa, mä oon käyttänyt tuolta aina lainannut äitin tai iskän jotain hiuslakkaa, niin on kiva, että nyt on oma pullo sitten. Ja tää oli ihan hyvä, kokeilin tätä jo. Tässä välissä mä voin näyttää vaikka nämä lakanat. Nämä on H&M Homeista. Mä yritän sille, että tarkentais. Tää on siis tämmönen vaaleanharmaa setti. Ihan perustoi koko. Ja ei muuta. Tykkään, kun tää on tämmönen tosi neutraali, ettei oo mitään kuvioa tai mitään. Niin tää on kiva ja toimii, kun mulla on aika paljon just valkoisia lakanoita, niin voi laittaa sit keskenään. Näytän teille, tämänkin olen ottanut jo pois pakkauksista, niin sain Sokoksen lahjakortin. Tää on ihan super sievä tää printti tässä. Sitten täällä kuoressa mulla on useampia arpoja, mitä sain Kimmon perheeltä. Niin aika paljon oli arpoja ja niistä tuli ihan hyvin voittojakin. Sitten sain äitiltä iskältä käteistä, niin nekin on täällä. Sitten vielä yksi lahjakortti, mistä on super innoissani, sillä Kimmo oli ostanut mulle mun kynsihuoltoon lahjakortin. Ja siis mä oon niin onnellinen. Tällä mä saan siis kaksi huoltoa melkeinpä. Niin olin tästä todella onnellinen. Ja niin kun rakastan näitä kynsiä käydä laittamassa, niin olin tästä hyvin yllättynyt ja iloinen, että Kimmo osasi ostaa mulle tän, niin se sitten tulee käyttöön. Seuraavaksi yksi mun lempilahjoista, koska tää on semmonen, mitä ilman mä en oikeasti pystyisi elämään ja olisin ostanut tän itse, tai jos en olisi tätä lahjaksi saanut. Niin kyseessä on siis kalenteri, ja tänä vuonna mulla on myös tää Sita Salmisen kalenteri, mikä mulla oli viime vuonnakin. Mulla oli tää tosiaan viime vuonnakin, kun toi Nunuko Designin kalenteri lopetettiin, että sitä ei enää tullut, niin sen jälkeen mä vaihdoin sitten tähän Sitan kalenteriin. Ja on kyllä ollut tosi tyytyväinen, tää on tosi toimiva ja täällä on paljon kirjoitustilaa. Sitalla on sen omalla kanavalla aika hyviäkin niin kuin esittelyvideoita ja Instastakin löytyy kaikkea, mitä tämän kalenterin sisällä on. Niin tää on mulle kyllä semmonen, että ilman en pystyisi elää, koska mun on kaikki vaan kirjoitettava ylös. Seuraavaksi mä näytän tämmösen ihanan
ihanan itse tehdyn lahjan kuin villasukat. Nämä on niin mielettömän syöpöt ja aivan, siis onko taas mun väriset. Ja tää on aivan ihana tää kuosi, mä rakastan tätä. Tai siis tää neulos on aivan ihana. Vähän tämmöinen isompi lahja. Mun vanha jumppamatto oli siis aivan tiensä päässä. Hyvä, ettei rapistunut keskeltä kahtia. Niin nyt mä sain tällaisen uuden. Mun edellinen jumppamatto oli siis sininen, niin nyt tämmöinen aika mun värinen. Tää on siis Xenon 7 merkkinen. Tässä on semmonen sievä kuosi, mutta sitä on nyt vähän hankala tässä näyttää. Mutta tosi hyvän olonen ja hyvän paksunen. Ja en ole vielä päässyt testaamaan, koska tässä jouluna nyt ei ole tullut ihan hirveästi reenattua, mutta ihanaa, että nyt on freesi ja hyvä jumppamatto. Seuraavaksi mä sain, itse asiassa sain enemmänkin, mä nyt unohdin ottaa, mutta mä sain siis useammankin tätä Iittalan harmaata teemaa. Ja sitten mä sain siitä myös tätä pienempää versiota, tätä 17 senttistä osan noista lautasista kanssa. Mä sain sitten vielä tämmösiä Pentikin ihania lautasliinoja. Seuraavaksi mä sain mun suosikki hajuvettä. Tää on niinku mun tuoksu. Mä rakastan tätä ihan mielettömästi. Tää on siis Miss Diorin Eau de Toilette. Tää on aivan ihana. Ja mulla on itse asiassa tässä tää mun vanha pullo, joka on aivan lopussa, eli tuolla on ihan pieni liru enää jäljellä. Ja rakastan tätä, olin niin onnellinen, että sain tätä lisää. Nämä on jo lähteneet paketistaan, mutta sain siis Real Techniquesin tämän perus Everyday Essentials setin. Ja testasin jo vähän sen ja aivan ihanalta vaikuttaa. Ensinnäkin nämä on mielettömän söpöjä ja vissiinkin aika laadukkaita, mitä oon kuullut. Joku ehtikin jo kysellä tuolla mun kysymysboksissa, mitä Instagramissa laitoin, että sainko mä paistinpannua lahjaksi, koska vissiinkin se on joidenkin mielestä hauskaa, mutta siis kyllä. Kyllä sain. Ja tänä vuonna sain tämmöisen Tefalin Jamie Oliver Stainless Steel pannun, mistä olen kuullut todella paljon hyvää, ihan vaan sen perusteella, että mun poikaystävän kotona on näitä 2 kappaletta ja ne on ihan mielettömän hyviä ollut ja mun mielestä tää on superhienon näköinen tää kiiltävä metalli ja en ole vielä tosiaan päässyt käyttämään. Mä laitan siis todella paljon ruokaa ja mitä parempi, että mulla on valmiiksi jo kun pääsee muuttamaan tai tälleen, en tiedä otanko tätä vielä täällä kotona käyttöön, mutta on kyllä todella onnellinen, koska näitä tarvitsee aina. Tätä mä en yhtään odottanut, että mä saisin lahjaksi, mutta tää on siis mielettömän suloinen. Tää on siis Marimekon tällainen tarjoiluastia. Mikäs tän nimi oli? Tää oli Koppa nimeltään ja tää on se keskikoko mielestäni. Ja tää on siis aivan ihana. Niin kun, tää on vaan siis niin söpö, että tän voi onneksi laittaa ihan mihin vaan vaikka koristeeksikin. Tän kirkkaan kastehelmi kynttiläkipon ja mulla onkin näitä vaaleanpunaisena 2 ja sitten kirkkaana 1 toinen ja sitten tumman sininen. Niin nyt mulla on näitä jo aika monta. Seuraavaksi mä näytän sit vähän tälle yleisesti, että mitä mä sain mun kavereilta, vaikka osan onkin jo näyttänyt. Esimerkiksi mä sain tän Scrub Mummy sienen, jolla voi siis esimerkiksi keittiötä putsata. Tästä mä oon kuullut super paljon hyvää esim. Instasta, kun seuraan Aurikatariinaa. Sain muun muassa tämmösiä kasvomaskeja. Mä en ihan hirveästi käytä kasvomaskeja, jos ne on tämmösiä sheetmaskeja tai tämmösiä, mutta ihan kiva päästä kokeilemaan. Tää toinen on tämmönen Garnierin, tää on K-Koksen tuoksuinen, mikä on yksi mun lempituoksuista, joten oli selkeästi nappivalinta. Ja sitten mä oon tykännyt näistä Vichyn Mineral 89 tämmösistä niin kun tuotteista muutenkin, niin tää on tämmönen, niin kun, mikä itse sekoitetaan tonne siihen maskiin. Joten tää on todella mielenkiintoinen. Odotan sen kokeilemista jo. Sitten mä sain tämmösen Sebamedin Olive Face and Body Washin. Sain siis mun ystävältä myös Olaplexin numero 6, eli tää on Bond Smoother, eli semmonen hiuksiin jätettävä voide, ja tää on ollut siis mielettömän hyvä. Jättää hiukset niin pehmeäksi, tuoksuu ihan sikahyvältä, ja en tiedä, tää oli niinku semmonen, että ehdottomasti jatkoon sitten, kun toi loppuu. Sain myös tossa samassa paketissa tämmöisen tuoksukynttilän. Tää on H&M Homeista vissiinkin, aivan sairaan ihana tää
paketti, ja tää on tuoksussa Mahogany, eli onko tää sitten mahonki? Viimeinen kosmetiikka vissiinkin, ainakin mitä nyt näistä muistan. Jos en ole muistanut kaikkia tähän, niin sitten en ole muistanut, mutta mun ehdoton lempi kasvojen kuorinta on tämä. Tää on Neutrogenan Clear and Defend Facial Scrub, ja tää on ollut mulla käytössä tosi kauan. Tää sama tuote. Ja oli sitten ostanut mulle uuden tallipipon. Tää on aivan mielettömän ihanan värinen yllätys. Ja täällä on sisällä tämmöinen siis kunnon karvavuori. Elikkä tämmöisillä pakkasilla kun nyt on, niin lämmittää. Ja tää on tosiaan superrain. Aivan ihana. Ja sehän mätsää sitten oikein loistavasti tähän mun uuteen tallitakkiin, joka on merkiltään, oottakas kun mä en ikinä muista. Tää on Flags and Cup -merkkinen, ja tää on aivan siis mielettömän lämmin ja ihana. Täällä on myös tämmönen karva täällä hupussa, ja sitten täällä selässä on tommonen, niin kun, te ette nyt näe, kun tää on musta, mutta siis tämmönen vyö vähän niinku, ja hopeiset kaikki napit ja vetoketjut ja muut, niin tää on kyllä aivan siis mielettömän hyvä, koska mulla ei yksikään tallitakki ole ehjä. Kaikista on vetoketjut rikki tai joku vähintään hiharikki tai jotain. Joten nyt oli aikakin taas uuden takin, kun tätä tulee oikeastaan joka päivä käytettyä. Joten ihanaa nyt, kun on talvipakkaset niin, että on lämmin takki päällä. Lämpimästä puheen ollen, niin olin todellakin uusien hanskojen tarpeessa, koska mun edelliset tämmöiset nahkahanskat oli todella huonossa kunnossa ja aivan hapertuneet, niin nyt mulla on uudet. Nää on siis mutkamerkkiset, mulla on ollut tämmöiset samanlaiset aikaisemminkin, ja nää on siis mielettömän hyvät ja sievät hanskat. Todella lämpimät, kun täällä on tää karva sisällä. Mä unohdinkin tuossa äsken näyttää, kun näytin noita hevosjuttuja, niin mullahan jäi sitten vielä yksi näyttämättä. Nimittäin Showshine. Mä näytän teille, että on lähempää. Tää on siis mun ja äitin molempien ihan lemppari Showshine. Tää on NAF-merkkinen Silky Mane & Tail Detangler. Ja tää purkki on valtava. Lisäksi tää tuoksuu aivan ihanalta. Selvittää superhyvin. Ja ei mitään muuta sanottavaa, tää on ihan paras, eikä edes mikään mielettömän kallis, joten tää oli sitten noitten heppajuttujen kanssa samassa. Tätä mä oon toivonut todella paljon, ja kyseessä on Marimekon tällainen uusi väri. Tää on siis kylpypyyhe, ja tää on tämmönen turkoosi ja beige. Tätä mä oon todella kauan kattellut, ja voisin ottaa tästä vaikka ne kaikki koot ja kaikki. Tää on siis aivan super ihanan värinen. Viimeinen lahja, jonka mä tässä näytän. Ja tääkin on semmonen, mitä mä oon niin kauan miettinyt, että raskinko itse ostaa, koska mun vanhat Air Forcet on ollut niin huonossa kunnossa. Ja en oo saanut aikaiseksi ostettua, mutta onneksi Kimmo sitten sai aikaiseksi. Mä oon siis mun uudet Air Forcet, ja nää on malliltaan se Pixel-malli, ja mä oon tätä nimenomaista kattellut tosi kauan. Mun mielestä nää on aivan ihanan näköiset, kun näissä on niin paksu tää pohja ja nää yksityiskohdat. Mielettömän iloinen olen näistäkin, kuten näistä kaikista lahjoista. Super isot kiitokset kaikille mun läheisille ja rakkaille ja ystäville ja kaikille, jotka mulle lahjan osti, ja toivottavasti tykkäsitte myös mun ostamista lahjoista. Koska mulla oli aika kova stressi ennen joulua, että saanko mä kaikille kivat lahjat ostettua, mutta toivottavasti ne oli hyviä, koska nämä mun lahjat oli ainakin kaikki aivan mun näköisiä, ja kaikki tulee ehdottomasti käyttöön. Mutta joo, aivan ihanaa uutta vuotta teille kaikille, vaikka mä en täällä ollutkaan, niin mun tää vuosi on ollut aivan mielettömän ihanaa, ja toivottavasti seuraavakin vuosi tuo mukanaan kaikkia ihania juttuja, vaikka tääkin vuosi on pitänyt sisällään tietenkin tämän maailmantilanteen takia myös negatiivisia juttuja, mutta toivotaan, että kaikki löytää niin kuin omasta elämästään tai tästä tilanteesta jotain hyviä juttuja. Seuratkaa mua Instassa. Mä en edes tiedä, miten mä oon lopettanut nämä videot aikaisemmin, mutta en tiedä, kannattaako tilata kanavaa, koska mä en tiedä, koska näitä videoita tulee, mutta me nähdään ehkä seuraavassa videossa, joten se olisi moi moi!